Mitä täällä tapahtuu? Koko vessa tärisee! Mitä täällä tapahtuu? Pinja juosi äsken housut alhaalla meidän perässä. Oli niin hauska näköistä. Mutta sitten Vilma kysyy. Emma, totuus vai tehtävä? Tehtävä. Siis totuus. Mä sanon aluksikin totuus. Ei kun tehtävä. Uskallatko laittaa ton sun mopon päälle? Ton sannollisen vettä. En. Mä lähen. Noin helposti, ihan oikeesti. No, mä annan vuoron Ellille. Ei. Kyllä! No, mulla on nyt se euro. Euro saa ehkä yhden Happy Mealin. Mä kysyn... Millalta? Totuus vai tehtävä? Tehtävä. Mä annan motoriskin. Käy uittaa sun pää vedessä ja laita se puruun. Just. Sitten vielä purujen sekaanpää. Niistä on tosiaan inhottavaa. Nyt on koko päivä näin. Kiitos Elli tosi paljon tästä mun hienosta tyylistä. Eipä kestä. No niin, mä en näe täältä mitään. No Miile, totuus vai tehtävä? Totuus. Kuka on huonoin? Tuntilainen. Sori Elli, mutta sä taidat olla ehkä vähän... Toihan meni helposti. Huonoin tuntilainen. Niin se oli kyllä vähän... Siis on se niinku hyvä huono... Siis huono... Mutta siis... Okei, Siirille. Totuus vai tehtävä? Niin se on varmaan aika paha. Eli tehtävä. Pinja kävi just kokolla ja se tekee niin just lörät, joten käy upottamassa sun pää vessanpöntössä. Tää? Okei, mä en tuu häviämään 100 euroa. Mä otan mun kameran mukaan. Täällä on vielä se pissaa. Se on vähän ylikin mennyt. Sika paha. Nyt mä haisen ihan Pinjan kokolta. Kiitos Milja tosi paljon. Hyi, sä haiset. No niin, Siiri kysy. Älä tuu please mun lähelle. Ei, elä. Vilma, totuus vai tehtävä? Tehtävä? Mä sano sun äiti, että sä et enää ikinä tykkää siitä ja sä oot ihan sika ärsyttävä. Mä menen pois. Sehän lähti nopeasti. No sitten mä annan kaikille tehtävän. Totuus vai tehtävä? Se kuka sanoo ensin, niin joutuu. Tehtävä! Ei. Kaikki menee Lantalaan nyt. Tämähän on niin helppoa. Ei. Mä lähden pois. Siiri, Elli ja minä enää. Siis nyt on Siiri, Elli ja minä. Koska Milja ei jaksanut mennä sinne. Se oli sellainen hätähousu. Tulkaa kuvaan, mä menen jo. Ai oikeesti kun Millakin tulee? No joo, on pakko. Mitä taas näin tuolla touhua? Mä voin ottaa vaikka 2 viikkoa. Helposti Ellille. Malta. Mä kävin vielä Pinjan kakassa, hei. Siiri, laita silmät kiinni. Okei. Mikä ihmeen silmät kiinni toi on? Mitä sä kuiskit Ellille? En mitään. Otin koko vessanpöntön mukaan. No ei tuu, joten... Se on kakkavettä. Ihan sikalikasta vettä. Tällaisessa kun kävisin, pitäisi maksaa. Ei vedet kaatu. Mitä? Mä lähden pois. Mä menen kotiin. No, mehän selvittiin. 202. Kutsutaan tää. Saako sen koko siihen? Eli totuus vai tehtävä?
Tapa siirru. Ei tuollaista voi antaa. No sitten sä häviät. Mä lähden pois. Jee, mä voitin! Moikka! Ja kiitos, jos katsoit tämän videon. Tää oli mun mielestä tosi... Ja se 100 € oli oikeesti. Ei ollut! Moikka!